Vinceso tässä, ja ajattelin tämmösen nyt teille ilmoittaa, että tää seuraava rumpuvideo on tribuutti sinulle, Spikeydrummer, ja jos joskus katsot tämän videon, sinä olet mahtava rumpali, ja kunnioitan sitä, että yrität auttaa aloittavia rumpaleita. Sä oot minuakin auttanut joskus vuosia sitten, kun olin vielä ihan pieni oppipoika, niin sain sinulta paljon uskoa ja neuvoja katselemalla videoita. Ja tää on myös omistettuna Danielille, vaikka ei ole biisi, minkä halusit, mutta toivottavasti tämä kelpaa sinulle myös.